Hyvää päivää. Täällä sitä ollaan työn touhussa ja tuossa katsoin niin kuukauden aikana niin tuhatkunta tililöitä uutta tullut, niin pitää kysyä näinpä nyt, että mistä olette saapuneet. Onko video, joku video jonnekin linkitetty, jotta vastaan, että yleensähän siellä aina kun tullaan yhtäkkiä rupeaa tulemaan, niin sellainen piikki, niin voi olla, että joku kalastusvideo tai vastaavaa johonkin linkin, vai onko tarina ruokka vitonen, mutta en tiedä. Mutta kysynkin näin, mistä olette tulleet. Ja sitten jos haluaa kysymysvastausvideo, niin tähän videoon voi niitä kysymyksiä nyt laittaa sitten, niin minä tiedän siitä kysymysvastausvideon jossain vaiheessa, mutta järkeviä kysymyksiä, ei mitään, onko Pemari toiminut. Semmoiset ei mene läpi nyt, että ihan, jos on kysyttävätä, niin voi kysyä, ja kaikki semmoinen jonni, jota vaan paska pois, niin silloinhan sitä saadaan jopa video. Joskus sitten aikaan. Niin kuin tuossa edellisellä videolla, kun minä sanoin, että parisuhde lihotta, niin jokuhan sillä teki analyysi, että minä olen narsisti. Niin, siksi mulla on niin hyvä olla, minä en tiennytkään, että kiitos tästä analyysistä, kun itse en tiennyt tätä, mutta meikä on narsisti, niin mä en tiedä, mikä se on, kun on niin hyvä olla ja näin, niin vittu, minä olen narsisti. Niin, se on ihan hyvä asia, kun kerrot sen, niin itsekin tiedät, että minä olen ollut ihan kartalla ihmetellytkin, että mikä tässä on. Vaimollekin sanoi, että meikä on narsisti. Vaimokin nauratti sitten, että onpas kiva juttu, mutta ei siinä mitään. Jatketaan eteenpäin ja ei tässä mitään. Kysykää, jos on kysymyksiä ja toinen kysymys oli sitten, että mistä olette tulleet ja näin. Mutta ei mitään, narsisti jatkaa töitä. Hei hei.